Tuolla on yksi. Suoraan läpi. Joo. Oho. Ja tippukapista. Viimeisen vuoden aikana CTM-täkin päivitysosat Maruin Haikapaan ja Action Armin AP01 ovat olleet kovasti esillä. Aloin selvittelemään tarkemmin mistä on kyse, kun huomasin, että tsekkiläinen softauskauppa Anareus myy hyvällä alennuksella CTM-täkin Flatline-slideja. Flatlinea markkinoidaan sydämen seisauttavan hienona. Nimi Flatlinehan tulee sydänsähkökäyrästä eli EKG:sta ja tarkoittaa viivaa silloin kun sydämessä ei ole sähköistä aktiviteettia. Flatlineit myydään nyt pois alta, kun uusi Superline-luisti on tullut. Flatline ei ole pelkkä kaksiosainen luisti, vaan muuttaa aseen hoppikammion TDC:ksi ja kaikkea muuta mielenkiintoista. Airsoft-tuotteiden markkinoinnissa esiintyy aika paljon hypeä. On valmistajia, jotka luovat mielikuvia erinomaisista tuotteista, vaikka ne oikeasti olisivatkin keskinkertaisia. CTM-tag ei kuitenkaan kuulu näihin. Itse olen tosissani innostunut, miten hienoja ratkaisuja ovat saaneet aikaan ja vieläpä tyylikkään näköisinä. Tässä videossa rakentelen uuden Haikapa-buildin. Käydään muutkin osat läpi ja keskitytään sitten myös tähän uuteen CTM-tagin luistiin. Paljon on tällaisia anodisoituja sateenkaarivärejä. Nyt ei siis tehdä mitään Milsim-luukkia. Täysin irtoosista en rakenna, joten elinluovuttajana pikkuosille toimii Kuulatorista käytettynä ostettu Maruin Haikapa Gold Mats.
Kun rakentaa maruin aseen ympärille, niin silloin voi minimoida ongelmat osien yhteensopimattomuudessa. Sisäpiippu on 133 milliä pitkä. Tempi sisäpiippu on tärkein yksittäinen lähtönopeutta nostava osa. Katso myös aiempi video vaikkapa rakentelun perusteista. Pitkällä sisäpiipulla kuula ehtii kasvattamaan nopeuttaan enemmän, ja sitten taas tätä pitemmillä piipuilla on jo riski, ettei voi pelata lähitaistelukentillä, joissa aseilla on yleensä 1,2 joulea tehorajana. 133 milliä ei ole liian pitkä, ja valojuova-yksikköä voi käyttää ilman, että välissä olisi jotain ulkopiipun jatketta. Flatline-luistin etuosan päällä olevasta punaisesta rullasta voi säätää hoppia. Työkaluja ei siis tarvita, onnistuu hyvin myös hanskat kädessä. Suojan alla on adapteri äänenvaimenninta tai valojuova-yksikköä varten. Metalli on siis 6061 alumiinia, eli alumiiniseos, joka koostuu alumiinista, magnesiumista ja piistä. Se on lujaa ja korrosion kestävyys on hyvää. Rekyliousen tulppa eli guide plug on tylsän musta. Tämän tilalle sitten tämmönen värikkäämpi LA Customsin Rainbow-tulppa. Käytän perus 5.1 mallin mittaista tulppaa, ja jos haluaisi viedä short strokeauksen pitkälle, niin sitten kannattaisi vaihtaa lyhyempi 4.3 mallin tulppa. Tähän luistin liikkumattoman etuosan päälle saa kiinnettyä optiikkaa. Mukana tulee myös etu- ja takatähtäimet ja niihin kuitutähtäimet. Yleensähän nämä joudutaan luistiin ostamaan erikseen. Takatähtäimien ympärille saa tällaisen latauskahvan. Se on ihan kiva. Tällä kun olin vähän aikaa ammuskellut ja vaihdoin sitten perinteisempään haikapaan, niin kädellä oli taas vähän tottumista tavanomaiseen luistiin. Kahvaan ei ole siis pakko asentaa, jos ei tykkää. Blowback-unitti. Alun perin ajattelin asentaa käytettynä ostetun Edge-merkkisen kevyestä alumiinista valmistetun BBUn ja siihen Kaukaun Powder Blue suuttimen. Vaihdoin lopulta maruin alkuperäisiin kahdesta syystä. Mustat vakio-osat näyttävät luistin läpi paremmilta ja raskaampi vakio BBU tärähtää mukavammin. En oikein tykkää minimoidusta rekyylistä. Vasara vaihtuu Kaukaun teräksiseen versioon ulkonäkösyistä. Laajennettu Magwell eli lipaskuilu, Grip Safety eli kahvavarmistin, Bling Bling liipaisin. Varmistin vivut kannattaa olla terästä, sitten vielä kahvaruuvit, rekyliousen kara ja lippaan salpa. Hoppikammio vaihtuu ulkonäkösyistä Maple Leafiin. Maplen sininen Decepticon-skumi on haikapoissa parhaimmistoa. Maplen kammio, kuten marui, perustuu painajakäsivarteen, jonka tämä Flatline-luisti muuttaa TDC:ksi, eli paine tulee ruuvista suoraan päältä. Kun tilaa osia, niin kannattaa myös aina ostaa näitä jousisettejä varalle. Ei maksa paljon näiden muiden osien rinnalla. Tässä kesällä puolalaisessa Gunfire-kaupassa oli hyviä alennuksia ja sieltä ostin monet näistä osista. No kahva on 9-ballin Skeleton Grip. Lipas näkyy kivasti läpi. Runko eli frame on ehkä yksittäinen kallein osa päivittää. Se maksaa jopa enemmän kuin maruin haikapa uutena, siksi se usein otetaankin buildiin vanhasta haikapasta. 5KU on halpa valmistaja. Otin riskin ja tilasin heidän valmistamansa rungon. Runkoja on karkeasti kahta eri mallia, perinteinen ja sitten Advanced Frame. Tämä 5KUn versio on jälkimmäinen. Siinä iskurikoneiston osat eroavat perinteisestä. Sain tämän asennettua kahvaan ja toimimaan. Sitten tuli ongelma.
frame on aivan liian tiukka millekään luistille. Pitää siis tehdä aika paljon huolellista viilaustyötä. Nyt siihen ei ollut aikaa, koska oli kiire päästä pelaamaan, joten vaihdon osat kiinni Maruin runkoon. Halpavalmistajien osien ongelma usein onkin, että joutuu tekemään viilaustyötä. Maruin vakio BBU ja suutin 48 grammaa. Flatlinin liikkuva takaosa tyhjänä 45 grammaa. Maruin tyhjä muoviluisti 35 grammaa. Maruin täysiluisti 207 grammaa. Eli Flatlinessa luistin takaosa Maruin raskaalla BBUlla painaa 100 grammaa, noin puolet Maruin täydestä luistista. Paine- ja käsivarsityyppinen hoppikammio kootaan muutoin perinteisellä tavalla, mutta Flatline Slidessa hopinsäätörulla jätetään pois. Paine hoppikummiin tulee jatkossa luistin etuosassa olevasta ruuvista, jota kierretään kireämmälle sitä punaisesta säätörenkaasta. TDC-tyyppinen hoppikammio on toimintamekanismiltaan se paras, mitä haikapaan voidaan saada. Erikseen ostettuna sellainen on kallis, ja Flatlinin hienous onkin, että se muuttaa tavallisesta kammiosta TDC:n. Pidän tässä mukana iKey-painajan, ja sitten kammion ruuveihin kannattaa laittaa kevyttä ruuvilukijetta. Dynamic Precisionin valmistama Rekyliousen kara, kaksiosainen, helpottaa asennusta, jos shortstrokeaat paljon. Tyvessä on myös reikä, jolloin sopii M1911-tyyppisiin hoppikammioihin. Haikapojen TDC-kammioista TNT:n valmistava The One on varmaankin ainut, jossa tällainen reiällinen kara on välttämätön. Flatlinessa mukana tulevat shortstroke-blokit ovat alumiinia. Näillä siis vähennetään sitä matkaa, jonka luisti kulkee taakse ammuttaessa, ja silloin tulinopeus voi olla vähän suurempi. Rekyliousta ei tarvitse vaihtaa jäykempään, koska tässähän liikkuva massa on kevyt. Lähinnä se tulisi kyseeseen, jos luisti sisältöineen olisi huomattavasti raskaampi. Vahvempi rekyliousihan ei voimista rekyliä, vaan periaatteessa vaimentaa sitä enemmän. Speed-softauspiireissä aika usein tavoitellaan jopa rekyylitöntä haikapaa. Sitten taas jotkut MVS:llä ampuvat haluavat, että pysyssä olisi vielä enemmän stimuloitua rekyliä. Ja ainakin itse tykkään, että ase vähän tärähtää ammuttaessa. Tässä on nyt tämä Powder Blue suutin ja Edge blowback unitti. Eivät päätyneet lopulliseen buildiin, koska olen pinnallinen ihminen ja väri ei mätsännyt. Lisäksi raskaampi vakio BBU tärähtää ammuttaessa mukavammin. Suuttimen kasaaminen on yksinkertaista. Suutinjousi eli nozzle spring ja sen päälle liikkuva rocket valve. Ammuttaessa lippaasta suuttimeen virtaava laajeneva kaasu kulkee ensin rocket valven läpi kohti piippua, jolloin kuula lentää, ja sitten venttiilin sulkeutuessa kaasu työntää luistin liikkeelle. Liikkuva luisti lataa kammioon uuden kuulan. BBUn O-rengasta ei kannata jättää kuivaksi, voitele. Erilaisia BBU-suutinsettejä markkinoidaan myös nostamaan aseen tehoja, mutta tästä ei ole näkynyt mitään vakavasti otettavia mittaustuloksia. Katso aiempi video BBU-vertailuista. Kalleimmissa BBUissa on jopa tupla O-rengassysteemi vähentämään kaasuvuotoja. On siis keksitty myytävä ratkaisu ongelmaan, jota ei juuri ole. Maruin vakio on ihan hyvä, ellei sen paino haittaa. Shortstrokeattuun aseeseen kannattaa vaihtaa vakiota vahvempi suuttimen palautusjousi eli nozzle return spring. Oman kokemukseni mukaan tämä on yleisin osa, joka kuluu puhki, joten varajousia kannattaa olla kaapissa. Kulunut jousi oireilee tyypillisesti syöttöhäiriöinä, kuula ei lennä jokaisella laukauksella.
Valdo Customs myy hienon näköisesti paketoituja tuotteita, mutta ainakin nämä suuttimen palautusjouset olivat täysi pettymys. Jousi kului puhki ensimmäisessä pelissä. Vaihdoin sitten tilalle Flatlinen oman jousen, joka tuli siis luistin mukana, ja se on toistaiseksi kestänyt hyvin. Flatlineissa tulee mukana nailonmuovista tehtyjä non-tilting block palikoita. Ne estävät luistin etuosan heilumisen. 1.05, 1.108, 1.113, 1.09, 1.139, ja koska en nyt alkanut viilailemaan sitä 5KUn runkoa, jotta siihen saisi luistin menemään kiinni, niin runko otetaan Maruin haikapasta. Alkuperäiset iskuri-liipasinkoneiston osat ovat hyvät, joten vaihdetaan vain se iskuri niistä ulkonäkösyistä. Trident Spring vastaava osa on myös oikeissa pistooleissa. Tässä oikeanpuoleinen lehdykkä tulee olla katkaisijaa eli disconnectoria vasten ja keskimmäinen searin päällä. Kun ostat varmistinvipuja, niin älä osta Armorer Worksin valmistamia. Ne ovat pehmeää murometallia. Minulla on hajonnut jo 3 varmistinvivut. Marui on hyvä, tai sitten tällaiset kunnon teräksiset. ,28 gramman kuulat, lämpötila 9 astetta, Smart Green Gas.
1,096 joulea, 1,058 joulea, 0,853 joulea, vähän misfeed, 1,064 joulea. Oho, ammuin laitteeseen. 0,975 joulea. Kuula voisi olla vähän raskaampi, tässä on niin hyvä hoppi, että lähtee kaartaan näin 0,28. Tässä hoppia vähän pienemmälle. Tulipa roikkuja. Aika herkkä säätörulla. Nyt lentää kauas. Tein aiemmin videon, kuinka haikapa päivitetään kustannusvaikuttavasti tehojen suhteen. Väittäisin, että CTM-täkin luisti muuttaa hankittavien osien tärkeysjärjestystä. Tässä siis tulee samassa paketissa alumiininen luisti, etu- ja takatähtäimet, kuitutähtäimet, integroitu ulkopiippu, vaimennin adapteri ja sen suoja, rekyliousen tulppa, sitten muuttaa hopin TDC:ksi, short stroke bufferit, suuttimen palautusjousi ja sitten vielä muuta pikkuhärpäkettä. Jos nämä kaikki ostaisi erikseen muilta valmistajilta, niin hinta olisi huomattavasti korkeampi. Flatline on siis muistakin kuin ulkonäöllisistä syistä järkevää hankinta, vaikka ei mitään muuta päivittäisi. TDC-hoppi tekee vakiohopista paljon paremman. Tätähän ei nykyisellään saa suomalaisista kaupoista, joten ainakin toistaiseksi pitää tilata muualta.